Your rooms are over here. Yeah, this way. Okay, 2 person in every room. Yeah? Là. Yeah. Here. 1. Yeah. Bonjour. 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 Que l'acte d'amour, sans être marié, est un péché. Cette nouvelle, il me faut l'annoncer. Sinä ja se toinen kollega menette minun luokse. Eli se samaan paikkaan? Just sinne. Okei. Joo. Mihin me nämä majoitetaan? Nämä tänne sisään. Okay, this way. No. These. Here. Pour se douche. No, this. Towels. Towels. In your rooms. On your bed. Yeah. On your bed. Yeah, thank you. You're welcome. Yeah. Toini on äitiensä katsomassa, kun se on vähän niin kuin sairaalaan joutunut. Ja vastuu siirtynyt sinulle pikkuhiljaa. En tiedä. Jokosta tulee omistaja tähän paikkaan. En tiedä. Tämä on vielä harkinnan alla tämä kysymys. Milloin sä päätät sen? Kun en tiedä. Kun mä oon nyt vähän... Joo, mä oon nyt vähän Haluaisin silleen... jäädä tähän. Haluaisin, mutta kun mulla on vähän tää sosiaalinen elämä kärsinyt nyt tässä. Otat lompsan matkaan, pikku kassi ja lähdet kahtelemaan maailmaa. Niin, vois olla. Se on koulutus. Se on kuule, tuossa ajassa negatiivaa koulutus. Se on maailman Niin. You want to eat here? Yes. Okay. Merci, mademoiselle. You're welcome. Sorry? Pardon. Pardon. Pardon moi. Mä olisin jo seonnut, jos mä en olisi töissä tämmöisessä paikassa. Tässä kuitenkin melkein joka päivä tapaa uusia ihmisiä ja on silleen seuraa. Mutta se seura on sitten niin kuin ammatin puolesta, että se ei ole semmoista niin kuin ystävyyttä. Mä oon monta kertaa miettinyt, että jatkaako jotain, minkä äiti on tehnyt, vai haluaako sitten tehdä jotain omaa. Thank you. Thank you. En tiedä. Pitää tässä vähän katsoa. Tiedänkö tänne vai jäänkö muualle? Toisaalta sitten taas, että mä olen 21. Niin. Tarvitseeko mun edes tietää?